Mitäs nyt tehdään, kun Mersu ei starttaa? Eikä se auta, kun lähtee tuota K40-releppoksi kautta kaivelemaan, mikä siellä voisi olla vika. Etsiskelin tässä, että miksi tämä Mersu ei starttaa, niin näyttäisi, että tämä keskimmäinen rele, eli tämä moottoriohjauksen rele ei reagoi mitään. Tämä ABS-rele naksahtaa, kun laittaa patterista virta. Tein tällaisen virityksen 9 voltin patterin. Eli tästä kun toki tämä patteria, niin johot kestä siellä. Eli ABS-relle naksuu, mutta tämä moottoriohjausrelle ei sano mitään. Ne pitäisi molemmat naksahtaa, kun kytketään virta. Voitais vähän tätä systeemiä, millä tätä testataan. Eli P5 on miinus. Eli tuo napa, sinne voidaan työntää johtoväliin. Sitten tuo D2 on plussa. Näin. Nää kytketään patteriin, niin sitten pitäisi toi ABS ja moottoriohjauksen releet naksahtaa. No niin, pysyisikö ne johdot nyt paikalla? Eli nyt kun otetaan patteri, niin pitäisi ne releet naksahtaa. Ja sitten tuota näihin sulakkeisiin liittyen, niin sulakkeet 2 ja 3 saa virtaa silloin, kun moottoriohjausboksi releen vetää. Eli 3 on tämä oranssin vieressä, tämä reunimmainen. Ja sitten 2 on tuolla, näkyisikö täältä? Ja taas kuvausvalo. Siis 1 ja 5 tulee koko ajan virta. Ja sitten kun käännetään virtalukosta virta päälle, niin sulakkeeseen 2 ja 3 pitäisi tulla 12 volttia. Jos 2 ja 3 ei tule jännitettä, niin silloin meillä on vielä tämä keskimmäinen rele, mikä kytkee tuonne moottoriohjausyksikölle virrat. Niin kuin minulla nyt näytti olevan, että se ei naksu. Eli näyttää nyt tämän moottoriohjausboksin rele oleva epäkunnossa. Ei tuo vedä vaikka antaa virtaa suoraan tänne. Mutta minäpäs otan tuolta ilmapumpun releen, kun tässä autossa ei ole ilmapumppua, niin tästä saadaan vararele. Tuossa ne releet viime. Eli tässä on nyt tämä moottoriohjausrele ja tässä on ilmapumpun rele, minkä irrotin. Näitä voi koe ponnistaa tästä 9 voltin patterilla. Tämä ei sano mitään, tämä vanha moottoriohjausrele. No sitten tämä ilmapumpun rele. No se toimii, eli nyt juotetaan tämä ilmapumpun rele vaan tuohon. Katsotaanpas. Ja nyt sitten kokeillaan taas. Annetaan virtaa tänne ja siellä pitäisi naksua 2 releettä. Niin kuin näkyy ABS-rele ja
Nyt naksuu tuo moottoriohjauksen releikki. Eli nyt pitäisi auto lähteä käyntiin taas. Nyt tullaan Mersun konehuoneessa jälleen ja testataan tätä korttia. Näin. Sitten akkuun johto kiinni. Katsotaan yleismittarilla, näkyykö voltit sieltä. Nyt sellaisessa asennossa, että se näkyy. Eli nyt pitäisi tulla 12 volttia tänne ykkös- ja viitossulakkeeseen. Täällä on 12 volttia ja täällä on 12. Sitten katsotaan, että täällä on nää. Täällä ei ole millivoltteja ja nollat ja tuolla on nolla. Eli nyt kun meillä on virran päällä, niin kakkosen ja kolmosen pitäisi tulla jännite, jos se nyt toimii torelle. Ainakin kävi hurraamaan kaasuläpät. Eli nyt kakkosen ja kolmosen pitäisi tulla jännitteet. Sinne tulee ja kolmosen tulee, eli nyt meidän rele toimi. Eli se oli vaan nyt rikkinäinen releen vetokäämi. Sitten katsotaan lähtikö käynti. Sehän lähti. Relevaa teki kiusaa siinä.